Huhu! Saripöllö huhuilee pikkupöllölle ruutuaikaa. No terve. Katsopa, mikä minun hiuksissani on tuolla ylhäällä. Näetkö? Siellä on Viia Varpunen. Semmonen sanonta on, laitan sen tähän teille ajatukseksi, et voi estää, että lintuparvi lentää pääsi ylitse, mutta voit estää yhden linnun tekemästä pesääsi pääsi päälle. Mitähän se tarkoittaa? Voit kysyä sitä vaikka vanhemmiltasi. Mutta Saripöllön hiuksiin Viia on tehnyt pesän. Ja hän supattaa minulle ihania keväisiä uusia ajatuksia. Tänä aamuna hän kysyi minulta arasti, Saripöllö, voitaisinko me laulaa yhdessä? Minulla olisi aivan ihastuttava laulu. Ja se voisi olla semmoinen laulu, mitä voitaisiin opetella myöskin pikkupöllöjen kanssa. No, minä ajattelin, että no enpä ole tullut ajatelleeksi, Viia, mutta kokeillaan. Ja tässä se nyt on. Kauan ennen kuin tänne synnyit, sinut tunsi jo Jumala. Oli päiväsi pilvisinkin hänen tiedossansa. Joka ainoa päiväsi jo ennen syntymäsi, olet kuva rakkaudesta. Luojan kaunein ajatus. Viia Varpusella on monta tarinaa, koska hän on tarinoiden kertojien sukua. Tänään hän haluaa jakaa meille tarinan siitä salaisesta avaimesta, jolla voi avata lukittuja sydämiä. Samalla hän kertoo tarinan, kuinka hänestä ja Konsta Korpista tuli hyvät ystävät. Mutta alussa ei kuitenkaan ollut asiat niin hyvin. Muutettuaan lähimetsään Konsta Korppi oli oikein äreyden perikuva, jos hänelle sanoi, niin kuin Viia yleensä sanoi, kaikille naapureille hyvät huomenet, niin perästä tuli krrrr, krrrr, krrrr. Häivy rääpäle! Mene tiehesi! Ja Viia ihmetteli, mikä se tämmöinen naapuri oikein onkaan. Kun yritän sanoa kauniisti, niin se tulkitaan kamalasti. Siitä tuleekin ihan kamalaa. Ja Viia oli ihan ymmällään. Hän mietti ja yritti useampanakin päivänä aina olla ystävällinen, mutta aina sieltä tuli takaisin. Ja eihän siinä mitään tullut kuin mieli pahaa. Viia oli ihan neuvoton. Mikä tähän tilanteeseen avuksi? Missä olisi avain Konstan sydämeen? Ja eräänä iltana Viia neuvottomana rukoili Jumalaa. Rakas Jumala, kiitos siitä, että sinä rakastat minua. Kiitos tästä päivästä. Kiitos kaikesta hyvästä, mitä minä olen saanut kokea elämässäni.
siunaa ja varjele minua ja minun rakkaitani. Siunaa ja varjele kaikkia naapureitani. Ja rakas taivaallinen isäni, erityisesti minä pyydän siunasta ja varjelusta Konstalle. Isä, minun sydämeni on murheellinen. Minä näen Konstan surun ja Konstan murheen, kun hän ei voi etes tervehtiä, vaan hän on niin vihainen. Minä en, isä, tiedä, mitä minä tekisin, mutta kiitos, että sinä autat minua. Aamen. Monta päivää kului ja viikkoakin. Ja Viia muisti aina rukoilla Konstan puolesta joka ilta, että siunaa ja varjele rakas taivaallinen isä meitä kaikkia ja siunaa myöskin Konstaa. Ja eräänä päivänä Viia kuuli takametsän kätköistä nyhkytystä. Konsta nyhkytti kuusikossa yksinään ja allapäin. Ja Viia ajatteli, että nyt minä kyllä käyn katsomassa, onko Konstalla joku hätänä. Huomenta, Konsta. Minä kuulin, että sinä täällä olet murheellinen. Voisinko minä auttaa sinua jotenkin? Konsta siihen, että häivyn rääpäle, minä en kestä, että sinä olet aina noin iloinen. Minä en kestä, että sinä aloitat kauniin laulusi joka aamu. Minä en kestä, koska minä en osaa itse laulaa. Kun minä yritän ja aukaisen nokkani, niin sieltä kuuluu kra, kra, kra. Ei sieltä kuulu samaa, mitä sinun äänestäsi kuuluu. Minä en kestä. Viia oli ymmällään ja pyysi taivaan isältä viisautta, miten vastata Konstalle. Ja taivaan isä antoi Viialle ajatuksen. Kuule, Konsta, taivaan isä on luonut minut tällaiseksi, niin kuin sinä sanot, rääpäleeksi. Olenhan minä pieni ja heiveröinen, mutta minä tiedän, että minua rakastetaan. Ja tiedätkö, Konsta, taivaan isä on luonut sinutkin sellaiseksi kuin sinä juuri nyt olet. Ja tiedätkö vielä, Konsta, minä olen rukoillut sinun puolestasi. Ja me tarvitsemme lähimetsässä luontopoliisia, ja minä tiedän, että sinä olet paras sellainen. Minä olen nähnyt, kuinka sinä lennät. Ja minä olen nähnyt, kuinka valpas sinä olet. Ja minä tiedän, että sinä olet tosi taitava ja älykäs. Me lähimetsän asukkaat tarvitsemme sinua. Konsta kääntyi ja katseli Viiaa uusin silmin. Hänen vihansa ja kaunansa oli sulanut ihan pois. Ja hän ihmetteli mielessään, että miten Viia saattoi olla niin lempeä ja kärsivällinen häntä kohtaan, vaikka hän oli ollut tosi epäreilu ja tyly. Ja Konsta ajatteli kysyä Viialta, että Viia, minä olen ollut sinua kohtaan tosi epäreilu. Voisitko sinä, Viia, antaa minulle anteeksi? Minä tahtoisin oppia elämään sovussa sinun kanssa ja olla sinun ystäväsi. Ja Viia kuunteli kuin ihmettä, mitä Konstan suusta tuli. Hän oli toivonut jo pitkään tätä, että heistä tulisi ystävät. Ja Viia sanoi Konstalle, ilman muuta, Konsta, minäkin tahdon olla sinun ystäväsi.
ja tahdon antaa sinulle anteeksi. Joko sinä, pikku pöllö, sait selville, että mikä on se salainen avain, joka aukaisi Konstan sydämen lukot?